No niin, morjesta sinne YouTubeen kaikille. Tänä vuonna Saabille kävikin silleen, että ei mennyt ekalla kerralla katsastuksessa läpi, vaan piti toinen kerta käytettää katsastuksessa. Ja syy, miksi näin kävi, niin oli se, että oli kallistuksen vakaimessa vika, plus sitten helmalevikkeessä oli sen verran ruostetta ja niin poispäin. Niin nyt on sitten taas leima vuodeksi. Nyt on kyllä lämmin päivä, että 23 näyttää joo, auton mittari lämmintä. Kyllä tarkenee. Täällä Tuskussa siis ollaan. Polygon firmaa siellä ja Saledin RL-huolinta Oy. Mutta ei tässä erikoisempia, niin jatkellaanhan taas. Joo, jäi äsken mainitsematta se, että tämähän oli vajaan viikon verran huollossa tuolla Karikon autohuollossa Rantakylässä. Sellaista. Meinasin lähteä tästä vähän ulkoilemaan, kun on keli kohdillaan. Palaillaanhan taas.